alla, kun äiti peitti mua nukkumaan. En aavistanut, mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri. Evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Varttitunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin päälle oma taivas läntti jää. Kyyneleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahtoa ei sota suistanut. Meitä vastaan marssi nuoret Suomen soturit. Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänrikit. Moni kulki silloin elämässään viime retkensä, päätä kohden vakana kuin aavistaisi hetkensä. Tietyömiehet kysyivät nyt mikä matkan pää. Akuha päästä perille se silloin selviää. Isäntä se jätti heille vielä porsaslaatikon. Lisäsi, ot tässä leivän päälle särvintä viel on. Asemalla evakoita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. 5 pientä lasta sekä vielä kahvipannu uus. Aamuyöllä pieni veli syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Lotat toivat taivaan mannaa kuumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. 3 päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita kyytiin mättivät, 5 lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mä pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Omaa peltotilkkuaan kun äiti äesti, niin uuden elon alkamista keurut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hälle, kuinka kaunis oli kerran karjala.